Okei, morjens taas vaan, joo, täältä VHS-hommista. Ne on niinku juu. On vähän tämmönen huono olo, koska niinku nukuin tosi paskasti viime yönä, mutta niin oon vähän kyllä päätellyt, että tänään pitää jotain hyödyllistäkin saada tehtyä, joten ajattelin teidän iloksi kuvata jouluspesiaali 3 videon, että meillähän on kyllä paljon tavaraa, mitä katsella, joten siis sen pidemmittä puheitta. Aletaanpa katsomaan sitten seuraavia laatikoita. Noin. Siinä meillä on taas tämmönen laadukas Turunmaa juustovaliopaketti. Että niin kun katsotaan, mitä tää pitää sisällä. Mä pistänkin tällään vähän niin kuin, te ette nääkään. Etäkä mä itekään nää sitä. Noniin. Sitten meillä on ekana. Oho. Painajaiset, Nightmares, eli tässä on juu, oi, tässä oli tää Richard Lynch, ei kun hetkinen, tää on tää, joo, mä sekoitin sen ihan toiseen filmiin, mutta siis tämähän on tää tämmönen episodielokuva, joo, oon kyllä nähnyt, tässä on nää ottelun voittaja, siunaus ja rotan yö, oon kertoo perheestä, että huomaa talossa on rotta, susikoiran kokoinen, murhanhimoinen hirviö, holy shit, painajaiset, joo, kuulostaa kyllä hyvältä, ihan varmasti, ihan just mahtavaa, oi, Night of the Comet, voi perke, tässä on kuva, kova kela, kuulkaas, joo, saakeli Showtimein julkaisu, aika harvinainen kasetti, kyllä, ja ihan ok leffa muistaakseni. Se löytyy tuosta Blu-raya, siis mitähän koskaan mä sen katsoin, ei kun hetkinen DVD, mutta niin kuin, joo, se oli mielenkiintoinen tämmönen zombihomma, mutta ei ihan perinteinen semmonen. Niin siinä on kova kela, I like it. Mikä tää on? Mitä vittu? Okei, City Nights. Killing M. Softly. Joo, olisiko tää joku bläkkärileffa? En kyllä tiedä tästä niinku yhtään mitään, mutta kuvat kyllä kertois vähän jostain bläkkärifilmistä. En mä tiedä siitä sen enempää sitten, mutta niinku joo, aika tyylikäs kansi, verinen veitsi ja kaikkea tommoista hienoa. Mennään eteenpäin sitten. Juu. Oi! John Miliuksen tää surffausleffa, The Big Wednesday, vai Big Wednesday pelkästään, mutta niinku joo, hei, tää pitää kyllä katsoa, en oo nähnyt tätä leffaa ikinä, mutta niinku tämähän on semmonen hyvin oma elämänkerrallinen leffa John Miliukselta, että niinku en kyllä nyt usko, että tää on yhtä hyvä kuin Conan Barbari tai Red Dawn, mutta niinku hieno julkaisu, hieno kansi ja kunnon Warner Bros. Molokannet, kyllä. Eikä varmaan ole mikään ihan kauhean usein vastaan tuleva kela kyllä tämä. Että niin kuin odotan innolla kyllä. Sitten meillä tässä on valkokantista SLT. Vähän klassisempaa pätkää, eli Paul Newman ja toi Robert Redford on tässä elokuvassa. Ja en siis tästäkään Sting, mutta niin kuin en ole nähnyt ikinä. Että mä en edes tiedä, mistä tässä on kysymys, mutta niin kuin juu, kyllä niin kuin elokuvataiteen sit semmosia usein tuosta puhutaan, että niin kuin kyllä se pitää tämänkin juntin joskus katsoa. Mutta nyt on hieno kansi, saatana, lymypaikka, Warner Bros, Albert Finney, Martin Sheen, joo, no niin, ja molokannet, loophole, ei sano kyllä mulle niin kuin yhtään mitään, mutta tosi makeen näköinen julkaisu. Mitä onko tässä Armand Assantekin? Katsotaan, löytyykö se. No ei tässä sanota kyllä kannessa sen paremmin, mutta niin kuin, joo, hienon näköinen leffa. Loophole. Joku pankkiryöstösysteemi. Joo, okei, ei mitään. I like it already. Sitten tässä on jotain tämmöistä keskinkertaista westerniä. Ei ole ketään tuttuja. Olisiko tää joku joku italo-westerni, en kyllä tiedä, Trinity 3 lihavasta veljeksestä, ja, joo, vaikuttaa aika sekundalle, mutta niin kuin westerni, niin ehkä joku voi tykätäkin sitä. Hei, Jack Nicholson, mitäs täällä roikut, Henry Moon? Oho, tää on hieno tää kansi, niin kuin tuossa on hyvin Nicholson-mainen ilme tässä kyllä. Joo, en osaa tästäkään mitään sanoa, koska en ole katsonut, mutta niin kuin ilmeisesti tämä on siis varmastikin westerni ja ilmeisesti vähän tämmönen komediallisempi filmi.
jos ymmärrän ihan oikein. Mutta niin kuin, joo, täytyy tämä kyllä katsoa. Ja siis kyllähän Jack Nicholson, niin se on kyllä, niin kuin, kyllä se on semmoinen suosikkinäyttelijä, mikä on varten otettava henkilö aina kun hän on elokuvassa. Mutta nyt on kova! Saatana westerniä, perkele taas westerniä, voi vittu jönkevät saatana, huuliharppu kosta ja voi saatana, yksi maailman kovimmista westerneistä vittu on ikinä saatana. Mama! Sergio Leonen mestariteos ja Charles Bronson näyttelee pääosaa ja Henry Fonda pahista. Claudia Cardinale taas sitten tarinan tätä tämmöistä naishenkilöä, joka siis menee tänne maaseudulle ja niin on perinnyt kuolleelta aviomieheltään tämän maan, koska siellä on vähän tämmöistä likaista peliä tapahtuu ja Henry Fonda on tappaja, joka käy siellä ammuskeleen tyyppiä. Ja sitten täällä on tämä Charles Bronsonin ja sitten nämä harmonikamies, eli huuliharppu kostaja. Tästä nyt ei sinänsä ole kyllä mitään iloa tässä Esseltä videon julkaisussa, koska tämä on vittu varmaan 3 minuuttia leikattu tämä. Ja siis niin kuin varsin tökerösti, mutta niin kuin tämä on hieno kasetti ja siis todella hienosti myös niin kuin Pan and Scan, eli nämä niin kuin Sergio Leonen hienot komposiointi videscreen kuvat, ne kyllä todellakin latistuu aika katsomiskelvottomaksi tämmöisessä Pan and Scan -versiossa. Mutta anyway, hieno kasetti, joskus mulla tämä oli hyllyssä ja nyt se on niin kuin näköjään uudestaankin hyllyssä ja tästä olisi niin kuin todella hieno tehdä toi VHS-leikkausvideo sitten, että mitä nyt loppujen lopuksi siitä on leikattu. No niin, mennään eteenpäin. Videotrake, videovilmi numero 1, kyllä, eli VTC-videon pojat. Ja kysymyksessähän on sitten Dogs, eli tää on tämmönen eläinkauhu 70-luvun tyyliin, eli tässä niin kuin ilmeisesti, jos oikein ymmärrän, niin koirat sitten lähtee tappohommiin sitten. Ja niin näitähän on nyt vastaavan tyylisiä, on parikin tuossa hyllyssä, on toi The Pack, eli villikoirat, ja sitten on Rottweiler kuolemankoirat, että näitähän tehtiin silloin 70-luvulla aika paljonkin tämmöisiä eläimet kostaa ihmisille leffoille. Mutta tätä en ole kyllä ikinä nähnyt, että niin kuin kansi lupaa kyllä ihan hyvää, mutta niin kuin, todennäköisesti joudun pettymään. Mutta eipä hiitet kirvestä kaivoon, vaan mennään eteenpäin. Ja jälleen kerran klassista länkkäripätkää, Clint Eastwood, hirttäkää heidät, Hang 'em High. Joo, vittu, mikäs näistä se oli? Onko mä edes kattonut tätä ikinä? Mä en ole, siis mun täytyy rehellisesti sanoa, että mä en ole varma, onko mä nähnyt tätä leffaa ikinä. Mutta niin kun, todennäköistä on, että olen nähnyt, mutta niin kun nyt en kyllä, niin kun, en suoraan sanottuna en muista, olenko nähnyt sitä. Mutta niin kuin tämä asia onkin korjattava ASAP. Sitten hei, Tsui Harkki-leffaa, Hongkongin leffaa, Peking Opera Blues. Tämä on ihan ok elokuva, joskin ei nyt ehkä mun honkkari suosikkeja, mutta kuitenkin ihan hyvä. Ja siis siinä mielessä niin kuin mielenkiintoista, että nämä on tämmöisiä oikeastaan ensimmäisiä isompia kiinalaiselokuvia, jotka on levitetty esimerkiksi Suomessa, ja siis sillä lailla, että sitä ei ole yhtään häpeilty, että okei, tämä on kiinalainen elokuva. Siis olihan meillä niin kuin Jackie Chan ja Bruce Lee, mutta ne oli ihan dubattu, ja muistaakseni tässä ihan oli alkuperäinen kiinankieli. En voi olla varma tästä, mutta kuitenkin siis sillä lailla, että kiinalaista toimintaelokuvaa, ja siis tämä kansi niin kuin kertoo sen, että okei, tämä oli suuri menestys niin kuin Kiinassa, ja, mutta sitä mä en kyllä tajua, että Indiana Jones China Townissa kehiteltävä, niin kuin, siis mä joskus vittu Kilunakin niinku luin toi, ja siis niinku vittu Indian Jones. Siinä ei tässä ole niinku mitään Indian Jones. Paitsi että okei, siinä ollaan niinku 20-luvulla ja jaadi, mutta niinku siihen se oikeastaan loppuukin, ne yhtäläiset. Sitten mennään nopeasti eteenpäin. Joe Ho, supergangsteri, Jean Paul Belmondo, joo, tää on joku tämmönen eurooppalaiskrime-homma. En ole nähnyt, on kyllä nää. Ei mikään yleinen kasetti, tai siis niin kuin on aika yleinen kasetti, ja siis tämä on varmaan tämmöinen ranskalais rikosleffa, että niin kuin ei sitä se enempää, varmaan on ihan katsottavaa matskua. Joo. Sitten vielä muutama kasetti on täällä laatikossa, oi, mikäs tässä on? Oi, The Beach Girls, voi vitsi, kuka on keksinyt näin geneerisen nimen? No,
varmaankin tämä kuvaa tosi paljon tätä elokuvan muutenkin geneerisyyttä, mutta niin kuin joo, näyttää, että tämä on tämmöinen perus seksikomedia sitten tai jotain. En tiedä tästä mitään. Tämmöisiä nyt on hyllyssä jo kymmenittäin. Kenties joskus pitäisi löytää aikaa katsoa. Hei vittu, taas Jean-Paul Belmondo. Siis tässä on taas, tässä on uusi ranskalainen rikostrilleri, Pahan ilman lintu. Mitä vittua, Claudia Cardinale, mitä mä just puhuin tuossa, että se on huuliharppukostajassa kanssa. Mutta niin kuin hei, ilmeisesti tää on ihan samaa sarjaa kuin tää Ho, supergangsteri. Eli samanlainen tommonen ihme tähtikuvio, Barium Video julkaisu. Ja tota noin niin, joo, mafiafilmi, Marseille ennen sotia. Joo, tässä olisikin kova double feature sitten jossain vaiheessa pitää semmoinen. Pitää vähän poikien kanssa, otetaan vähän kliää ja tollaan, katsotaan vähän. Jean-Paul Belmondo, joo. Mutta sitten ajankohtainen leffa. Eli jotkut teistä on ehkä tietoisia, että elokuvateattereissa pyörii tällä hetkellä uusi Star Wars-elokuva. Mutta mullapa onkin tässä. Oi. Joo, Imperiumin vastaisku. Kunnon alkuperäisellä VHS:nä vuokrakasettina. Ja tässä on taas tyypillisen Showtimein lässytyskansityylin ihan saatanasti takakansitekstiä. Mutta niin kuin, tässä on varmasti kirjallista nerokkuutta kyllä tässä. Osattu selittää mielenkiintoisesti elokuvan tapahtumat. Tämähän on monien mielestä, eikä mitenkään mun mielestä perusteettomasti, niin kuin, monien mielestä niin kuin paras Star Wars-elokuva. Ja kyllähän tässä on paljon toimintaa. Ja niin kuin, ehkä niin kuin, tämä on niin kuin Star Warsia niin kuin sillain, niin kuin omimmillaan, miten minä sen olen käsittänyt. Ja niin kuin, tämän mä muistan tämän kannen, siis niin kuin, tämä oli niin kuin videovuokraamossa, niin kuin, aina niin kuin katselin tätä, että ai kun oli hyvä leffa, ja ai kun on hieno kansi. Niin kuin, tässä on niin kuin Darth Vader, siinä on jostain syystä piirretty niin kuin silmämunakki, tai jotenkin sieltä se vähän niin kuin näyttää, ja sieltä niin kuin lentää aluksia, ja siis tosi vauhdikas kansi. Ja jotenkin tämä assosioituu mulla niin kuin, tähän niin kuin R-kioskin, niin kuin, irtokarkki tuoksuun tämän niin kuin kansien tuijottaminen tässä. Mä voin nyt jo haistaa irtokarkki. Ja tämähän on siinä mielessä hyvä julkaisu, että tässä ei mitään typerää CGI-paskaa, mitä on sitten myöhemmin lisätty näihin digitaalisiin julkaisuihin. Mä en nyt tiedä, oliko tähän kauheasti tehty niin digipaskaa siihen uuteen versioon, mutta niin kuin ainakin se on jäänyt mieleen ihan hirpeänä paskana sinne ensimmäiseen osaan, missä on tämä tanssikohtaus, se kun ne joku saatanan tietokoneella tehty paskatanssiisiä. Niin kuin, siis se näyttää niin vitu huonolla, ja siis se ei sovi yhtään siihen, niin kuin, siihen kokonaisuuteen, että ei vaikea tajuta, että niin kuin minkä takia se me on pistetty. No, raha ratkaisee. Hei, täällä on vielä pari filmiä, oli näköjään tässä. Auton puhaltajat, George Kennedy, joo, elikkä miesialaston aseen Ed, ja sitten elokuvassa Tappavaa terroria muun muassa, tämä vanhempi herrasmies. Joo, tää on ilmeisesti joku tämmönen niin kuin joku elokuva. Joo, täytyy vähän nopeuttaa, koska niin kuin muuten tässä kestää taas koko vito ilta. Mutta niin kuin hei, tässä on saatanamoinen klassikko leffa, elikkä Harley Davidson ja Marlboro mies. Jumalauta, jos ette ole tätä nähnyt, niin olette kyllä missannut tosi paljon, koska niin kuin Mickey Rourke ja Don Johnson ovat tämmöisiä lähitulevaisuuden, eli vuoden 1996 Los Angelesin tämmöisiä vähän niin kuin superkauboita. Ja siis tässähän on vähän semmoista cyberpunkkia tässä leffassa. Tässä on niin kuin isoja firmoja ja ne vie jotain, mä en muista mitä ne hakee sieltä, mutta niin kuin anyways oli nämä tyypit, mihin ei teho luodit ja jaadi jaa, mutta niin kuin, siis hyvä leffa, hyvä action ja hyvä läppä. Se on hyvä, kun nämä kaksi äijää kohta, niin aina tulee tappelu. Aina ne tappelee jotain vastaan. Sehän kuuluu kyllä noitten elokuvien siihen yleismaailman kuva. Hei, pari pakettia oli vielä tullut postissa, niin kuin, siis tämä oli vasta tämä niin alku, mutta niin kuin, käydään nämä nyt vielä nopeasti läpi, että tämä tuli Turusta tämmöinen nastapaketti, missä on taas vähän lisää westerniä. Raju western uutuus, Quintana, lain suojaton. No joo, tämä on varmaankin tämmöistä italo-westerniä sitten, että oho, raju western uutuus, jossa kaksintaistelujen rajuja ampumakohtauksia säästää rautainen taustamusiikki.
kuulostaa vähän Sergio Leone-elokuvalta, mutta niin kuin mä veikkaan, että tästä kun mä en ole ikinä kuullut, niin se ei välttämättä ehkä ole ihan samaa kaliberia kuin Mr. Leonen elokuvat, mutta niin kuin annetaanpa sille joskus mahdollisuus sitten. Ja sitten meillä on taas vähän tätä noin niin westerniä yllättäen, perkelee. Täällä on Western ja Finders Killers, ja siis teknofilmin mahtava julkaisu. Siinähän mun teknofilmipinkka on, ja sieltä tulee niin kuin yksi lisää sitten taas siihen, ja itse asiassa vähän pari enemmänkin, mutta niin kuin joo. Siinä on semmoinen Italo-Westerni, mistä en tiedä sitten enää sen enempää. The Fix, Phoenix Video -julkaisu. Eli Phoenix Videohan oli aika pieni julkaisija, ja mulla tossa jossain olikin melkein kaikki Phoenix-videot oli niin kuin pinossa. No okei, tosta puuttuu Contamination, kuoleman koura, mutta rest assured, se on tuolla hyllyssä kyllä. Mutta tästä mä en tiedä yhtään mitään. Vaikuttaa melko tusina kamalta. No, halvalla sain. Ja varmaankin tein huonot kaupat. Oi. Ja sitten meillä on tässä tämmöstä niin kuin adventure-elokuvaa varmaan 60-luvulta ainakin kuvat. Kuvan laatu näyttäisi vähän semmoitteelta, ja tässä on taas niin kuin justiin tää teknofilmi, ja niin kuin mitään ei ole takakansitekstiin keksitty kyllä, että niin kuin ne on varmaan ajateltu, että puhukoon kuvat sitten puolestaan. Ja joo, siinä on jälleen uusi niin kuin teknofilmi julkaisu hyllyyn, ja sitten on taas toinen, eli Desert Commando. Joo, tää on siis sota-elokuva, ja tässä on sitten keksitty edes jotain legendaa tänne takakanteen, mutta niin kuin tästäkään en tiedä yhtään mitään, mutta niin kuin sen mä tiedän, että teknofilmikokoelma sen kun kasvaa. Tässä on tämmönen joku cartoon, Gulliver's Travels. Onpa ruman näköinen. Siis onko toi niin kuin, jotenkin tosi creepin näköinen hyypiä tossa. Niin kuin. No, en tiedä, mutta Gulliverihan on Gulliver, niin se on se semmoinen jättiläisäijä. Ja on kyllä melko varma, että en tule ikinä kattoon tätä, mutta niin kuin, kyllähän tämä on hienon näköinen kasetti. Teknofilmi hyllyssä. Pitää olla tommosia cartoonejakin, mitä ei tule ikinä katsottu. Hei, sit mulla on kaksi VTC-sinikantista julkaisua. Eli nämä näyttää aika vahvasti vanhoilta sota-elokuvilta. Eli meillä on Operation Vonsan ja Normandian helvetti. No niin. VTC, sinikantiset julkaisut, joo, eli tämä ei ole mikään iso sarja, että niinku sinänsä niin kerättävissä, että onko näitä joku ehkä 10 kasettia näitä sinikantisia VTC:itä, ja nämä ei suinkaan ole kyllä niinku sitä ehkä niinku sitä halutuinta osastoa, nimittäin Stone tai Hitchhike ja leikkaamaton The Exterminator K20-versio, ne saattaa olla sitä niinku halutumpaa osallistua, mutta niinku kyllähän nämä Black Label sinikantiset VTC-julkaisut, niin oikeastaan kaikkien sivistyneiden ihmisten pitäisi omistaa ne kaikki, joo. Ja jos jollakulla sattuu olemaan niin The Exterminator sinikantinen K20-versio, niin tarjoa minulle, olen kiinnostunut sen ostamaan, koska sitä ei löydy nyt tällä hetkellä ainakaan vielä hyllystä. Ja hei, sitten meidän video alkaa lähestyä loppua, mutta käydäänpä vielä yksi leffa läpi, ja tää ei ole ihan mikä tahansa leffa, eikä ihan mikä tahansa julkaisu, vaan oi, elikkä John Carpenterin Hyökkäys poliisiasemalle sateenkaari Nordic Video -julkaisuna. Kyllä, tämä on ollut pitkään hankintalistalla, ja nyt vielä pitää saada samanlaisena julkaisena toi Halloween, niin sitten tämä koikki lapsuuden kokoelman tallessa, eli mun yhdellä kaverilla oli tämä ja Halloween, ja se oli niistä tosi ylpeä, ja joskus se myi ne sitten, ja mä en tiedä mihin helvettiin meni, kenties tämä on just se sama kasetti, minkä se joskus myi, who knows. Mutta hei, taas tuli saakelin 20 minuuttia videoa, tämmöisiä keloja tällä kertaa. Tuossa on vielä semmoinen, 9 laatikkoa käymättä läpitte, eli kyllä mulla palataan taas asiaan kenties sitten joulun jälkeen näissä. Mutta niin kuin hei, nyt vielä jälleen kerran hyvää joulun odotusta, ja älkääpä teloko itsenne. Moikka!